Suuri osa miehistä, kun nyt kysyy, sanoo, että ne on keskimääräistä kovempia äijiä. Varsinkin jos veressä on yhtään kuningas alkoholi, niin jokainen mies on omasta mielestään keskimääräistä kovempi jätkä. Ja nyt on ihan turha tulla urputtaa, että no varmasti on niitäkin, jotka eivät tuolla tavoin tunne. No siis mä en nyt tarkoita niitä. Mä oon Kalle ja mä oon keskivertoa kovempi jätkä. Ja mä oon keskivertoa kovempi jätkä siksi, että mä syön kaurapuuron hillolla tai mustikkakeitolla aamuisin, mä harrastan urheilua, nukun öisin ja valvon päivisin, sanon päivää uusille ja vanhoille tutuille kättelemällä ilman hanskaa ja katson silmiin, saunon 2 kertaa viikossa, en pidä pipoa ruokapöydässä ja äiti on mulle tärkeä. Ja jos lähdetään hakemaan semmoista keskimääräisesti kovan äijän idolia, niin mun mielestä se on ehdottomasti elokuvasta Bronson, henkilöhahmo Charles Bronson. Siinä on ehdottomasti keskiarvoa kovempi jätkä. Hyvä leffa, kannattaa katsoa. Mä haluan tietää, että oletko sinä keskivertoa kovempi jätkä ja miksi? Kommentoi, lähetä sähköpostia.